Hyvää päivää. Siinä on muuten yksi Kiinan ostos. Tämmönen valo. Pystyy vaikka kuvauspalona käyttämään. Ja minä tahan ja tuosta kun laitetaan vähän vonkua, niin kuvauspalona tai ihan missä tahansa. Maksaa peräti $9 Kiinasta. Se on ledi. Siinä on ledejä vaikka kuinka paljon. Tää pystyy sietämään erilaisiin kirkkaatteen tuota. Semmonen. Sittenhän mulle tuli tuonne posti. Saalukoja. Terve, tässä nämä kasetit mitä lupasin. Se on harmi, että ovat hävinneet kokonaan. Joskus nuorempana tuli kopioitu radiosta ja kuunneltua ahkerasti. Sitten kun CD-levyt ilmestyi, niin siihen jää. Ei muuta kuin kuunteluhetkiä. Terveisin Hermukka 65 ja onnea kuhainkasta. Mikä Hermukka 65? Linkattaa Hermukan kanava sinne. Kiitoksia Hermukalle, niin Hermukka lähetti mulle näitä C-kasetteja. Jopa Eruonan suunta Guns N' Rosesia, Mr. Presidenttiä, Metallicata, Sekalaista. Siinä on Modern Talkingia, tuota minä jo kuunnellut Guns N' Rosesia. Limpitskittiä. Siinä on vaikka minkälaista musiikkia. Niin tähän katoo Aatossa, niin Aatossa sinä kuuntelilla, kun männyä sinne ja tänne. Sehän on tosiaan semmoinen adapterihan siihen on tosiaan tuohon se mankka, että se on semmoinen kasetin näköinen ja siinä on Bluetooth. Sitten pystyy vaikka Spotifyn kautta kuuntelemaan kasetti. Se, semmoinen adapteri on olemassa niin, että tää kahtoo, että pitääkö semmoinenkin hommat. Ja. Tällä viikolla ennen, ensi viikolla voisi olla tästä haakkeen keskittymättä. Nyt on kuhan parissa männyt tässä, että silloin pitää takka, kun raata on kuuma. Että kuhapaikalla on kyllä säpinä käynyt ja siinä on semmosia kaaria käynyt kyllä tuossa hiki alla tässä lähipäivinä, että jos olisi saanut iskemään, niin voin sanoa, että olisi nimittäin enkä uusiutunut jälleen kerran. Mutta se iso kuha ei lyö ihan samalla lailla, että sitten kun se rupeaa menemään tuosta, sanotaan, että rupeaa plus vitosia ne kalat olemaan 80 senttisiä ja näin, niin se ei lyökkä ihan niin helposti kuin sitä luulisi. Se käy monesti kahtomassa, että jaha, sitten se laskee takaisin. Tässä mulla on nyt Mikadon Apsara 160 senttinen vertikaalivapa. Jos haluaa hyvää vertikaalivapaa, niin tässä on yksi vaihtoehto. Ja hyrräkela. Se on oikeastaan, mulla on Mikado hyrräkelaatussa, mutta siihen voi laittaa minkä haluaa hyrräkelaa, mutta tämä on hintalaatusuhteelta hyvä vapaa 50 kanturin. Mulla on 160 senttinen, tätä saa 140 senttisenä, 160 tai 180 senttisenä. Ja tuo 160 senttiä on sopiva. Minä kun sitä, mulla on peräpiässä anturi vennessä, niin minä siitä sitten kaiju yläpuolelta tuosta puottelen, niin tämä pittuus on just sopiva siihen. Sillä on hyvä sitten vettä kasa vastaisku, että mulla on siinä semmoinen se asento siinä, mitenkä minä sitä itse kalastan. Ja. Niin katsotaanhan, että kyllä minä eppäilen, mulla on vahva kutina, että kuhaenkka tullaan tälle kaavelle vielä rikkomaan uomaan kerran, jos ei parikin kerran. Se jääpi nähtäväs, mutta lupaavalta vaikuttaa nyt nuo paikat, että mitä on tullut löydettyä. Pitää vähän pakkia tuosta aakko, kun on vettä, kosteutta näköjään noissa. No ei niissä noissa pakkien sisällä taida olla, mutta joka tapauksessa. Mutta lupaavalta on tosiaan näyttänyt kuhapaikalla. Ei voi muuta sanoa. Mutta siihen haakkeen nyt pitäisi keskittyä tuossa. Ruveta sitä tosissaan kalastelemaan, että mutta se nyt on vähän mennyt tuohon kuhatouhuun nyt, kun on niin hyvät säpinät olla. Mutta ei tässä mitään. Viikonlopun vietto on tässä pikkuhiljaa ja näin nikkeästi. Ja tuo minä arvo sitten jossain kohti tuossa. Ootellaan vähän aikaa vielä. Niin. Tämän setin tästä. Siinähän on pakki täynnä kamaa. Mutta eikä, että mun on tämän kummosempia. Kiitos vielä Hermukalle kasetista ja
näännekköstä. Minä laittelen tuossa videon linjalle ja sitten jatkan viikonloppuun vielä tässä. Aloittelen viikonloppuun. Semmonenkin video on meidän suunnitteilla tuossa. Suunniteltiin tätä kalakaverin kasetta. Elikkä me pyyvystettäisiin niinku kalaa. Ja sitten lyötäisiin se fillees, mentäisiin saareen ja tehtäisiin sitä kalakeitto. Miltä se semmonen jakso kuulostaisi? Tai semmonen video. Pyyvystettäisiin kalaa, kuhaa, lyötäisiin fillees, kaikkia näytetään videolla kaikki ja sitten tehdään kalakeitto ja syyvää se vielä. Semmoista voisi olla luvassa kanssa. Mutta ei tässä tämän pitempiä turinut, että ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelle.